Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuliohjelmasarjan pariin. Danielin kirjan 7. luku kertoo, että Messiaan tulon aikoihin maailmassa vaikuttaa 4 maailmanvaltaa. 2 edellisessä jaksossa olemme katsoneet 2 nykyään Lähi-idässä vaikuttavaa valtaa, Euroopan unionia ja Venäjää. Niistä Baabelin perinnölle rakentava EU hylkää Jumalan ja korvausteologian jaloilla seisova Venäjä hylkää Israelin. Tällä kertaa katsomme islamia, joka hylkää elämän. في سبيل الله نمضي في سبيل الله نمضي في سبيل الله نمضي من بدمائنا وبدماء شهدائنا بإذن الله تعالى بالاستشهاد والعمليات الاستشهادية بإذن الله. انتظرونا بني صهيون فسوف نجز رقابكم وسوف ندمر بيوتكم ونحرق بيوتكم فوق رؤوسكم ونهدمها فوقكم وإنا قادمون. Islam syntyi 600-luvun alkupuolella nykyisen Saudi-Arabian alueella. Se sai alkunsa Mekassa syntyneen kauppias Muhammedin saamista ilmestyksistä. Pääosin suullisena säilyneistä ilmestyksistä koottiin Muhammedin kuoleman jälkeen Korani. Monet islamin toimintatavat eivät kuitenkaan ole peräisin Koranista, vaan sunnasta eli haditista, jossa kerrotaan Muhammedin elämästä ja hänen toimintatavoistaan. Islamissa Muhammed on korkein moraalinen esikuva ja tätä esimerkkiä muslimit ovat velvollisia seuraamaan. Monet selittävät, että islam on rauhan uskonto, joka nykyisessä ääri-islamissa on ymmärretty väärin. Islamistien harjoittama brutaali tappaminen ja terrori eivät kuitenkaan ole Hamasin tai Isiksen keksintöä, vaan ne perustuvat suoraan Koraniin ja Muhammedin esimerkkiin. Hadith kertoo esimerkiksi noin 40 murhasta, jotka Muhammed käski tehdä tai joita hän tuki. Nykyaikana ISIS on tullut tunnetuksi siitä, että se on leikannut uhriensa päät irti. Muhammed teki samoin jo vuonna 627 murhatessaan juutalaisen Banu Quraitsa-heimon miehet. Korani puolestaan puhuu asiasta näin. Muista, kuinka Herrasi julisti enkeleille. Olen kanssanne, tukekaa siis niitä, jotka uskovat. Täytän pian uskottomien sydämet pelolla. Silloin hakatkaa poikki heidän kaulansa ja heidän kaikki sormensa. Gazaa hallitseva terroristijärjestö Hamas siirtää Muhammedin perintöä seuraavalle sukupolvelle näin. في قطاع غزة يوجد أكثر من 50 مخيم، العدد اللي التحق فيه أكثر من 15,000 فارس من فرسان حماس. في البداية احنا بدينا في المحاضرات الأخلاقية والتعبئة والتوجيه، كانت عن القرآن الكريم ثم أخلاق الشاب المسلم، ثم بدأت بالتدريبات العسكرية وفتح الميدان وتدريبات اللياقة والمشاة العسكرية، ثم تلاها تدريبات على السلاح وفن التعامل مع السلاح. كسرنا حاجز الخوف عند هؤلاء الفتية أو الشباب في مقتبل عمرهم. الشباب استطاعوا اقتحام النيران، تفجير. في الأمس كان هناك تفجير المغتصبات الصهيونية، كانت هناك أجسام وتعلموا فن استعمال المتفجرات وتفجيرها. Radikaali islam on saanut monet naapureidensa kanssa rauhassa elävät muslimit tunnistamaan ne vakavat ongelmat, joita Koranin noudattamisesta seuraa. Saksassa asuva muslimi ja islamin tutkija Hamed Abdel Samad on nostanut esiin näitä ongelmia ja saanut kirjoituksistaan islamilaisen kuolemantuomion. Koranin tekstit ovat keskenään ristiriitaisia, eivätkä ne ole aikajärjestyksessä. Mekassa syntynyt Koranin varhaisempi osa kyllä puhuu rauhasta muiden kanssa. Myöhemmin Medinassa syntynyt osa kuitenkin puhuu tästä väkivaltaisesta taistelusta vääräuskoisia vastaan ja jälkimmäinen mitätöi aikaisemman.
Siksi esimerkiksi Isiksen toiminta on Abdel Samadin mukaan aivan Koranin mukaista. Kristityksi kääntynyt Hamasin johtajan poika Mosab Hassan Josef kasvoi islamin keskellä ja on perehtynyt siihen syvällisesti. Hän kertoo, että aluksi islam näyttäytyy hyveitä korostavana uskontona, mutta kun islamissa etenee pitemmälle, se johtaa lopulta terrorismiin. نقول لهم والله لنأتينهم عن قريب وسنقطع رقابهم بإذن الله. احنا في غزة عايشين فقط للجهاد والمقاومة. يعني ما لنا في حياتنا إلا الجهاد والمقاومة وعبادة الله سبحانه وتعالى. Puu tunnetaan sen hedelmistä. Missä hedelmänä on kuolema, sen taustalla on elämän vihaaja. Länsimaisen järkiperäisyyteen kasvatetun ihmisen on vaikea ymmärtää ja uskoa todeksi tätä islamilaisen terrorismin takana olevaa kuolemanpalvontaa. Israelissa asuva politiikan tohtori, professori Anna Geifman on elämäntyönään tutkinut terrorismin taustoja. The fundamentalists say we love death more than Jews love life. And for some reason people were saying, they're just saying that. Why? Why ignore what they say? Maybe it's true. But people are normal. People can't imagine that somebody loving death and sacrificing life to death, because it's, it's a hedonistic culture. Everyone wants to have fun and have a good life, and there's all those expressions. There are all those expressions. Go have a life. All those things. But there have always been people, always throughout human history, that have chosen death over life. And the clearest example of this, of course, is from the Bible. Siitä puhuu Mooses. Minä otan tänä päivänä taivaan ja maan todistajaksi teitä vastaan, että minä olen pannut sinun eteesi elämän ja kuoleman, siunauksen ja kirouksen. Valitse siis elämä, että sinä ja sinun jälkeläisesi saisitte elää. You shall choose life. Why would this commandment be given? It's obvious, you'd think. It's obvious. Why would you even command this? You shall, this is what you're supposed to do. You should choose life. But it turns out that it's not obvious. It wouldn't be given unless there were people who were choosing the opposite. People don't think about this. This command was given because people were choosing like this or like this. People were choosing life or people choosing death. And of course, if you look further, people. It's also in the prophets. It says they've been sacrificing the son and the daughters to Moloch. Sacrificing life of the children, life of the future to death. Okay. We're talking about thousands upon thousands of years ago. We're part of the same story. This is exactly what they do. Islamin kuolemanpalvonnassa räikeintä on juuri lasten uhraaminen kuolemalle. Sen sijaan, että seuraavaa sukupolvea suojeltaisiin, heidät lähetetään ensimmäisinä kuolemaan. When Ahmadinejad takes Iranian children and gives it to each a little key, supposedly to heaven, and sends them to the minefields so that they would demine the fields for the soldiers, blow themselves, just walk and blow themselves up. This to his own children, not the Jews, not the Christians, his own children. It's exactly what it says in the Bible. You've been taking your sons and your daughters and your sons, and throwing them sacrificing them to the God of death. Israelissa alkoi syksyllä 2015 terroriaalto, jossa palestiinalaiset nuoret ja jopa lapset puukottavat juutalaisia.
He hyökkäävät usein aseistautuneiden vartijoiden tai poliisien kimppuun tietäen, että lähes varmasti kuolevat siinä itse. Why do you have 13-year-olds who are, who take scissors, go in the store, buy scissors, and walk around Jerusalem looking for a victim to kill with scissors? The kids. They've been brainwashed. They've been sacrificed. Before they kill, they themselves were killed. They were sacrificed to death. They were brainwashed. Basic empathy and humanity has been wiped out of them, and they've been turned into live weapons by adults. They've taken their children, brainwashed them, sacrificed them to death, and they just use them right and left. And this is what we see the results today. Yksi 18-vuotias tyttö kirjoitti ennen puukotusiskuaan Facebook-sivuillaan näin. Äiti, minusta tulee marttyyri. Äiti, pyydän sinulta, älä itke minua, kun minusta tulee marttyyri. Meidän suurin unelmamme on kuolla Allahin vuoksi. Kuoleman ihailu läpäisee koko palestiinalaisen yhteiskunnan. Presidentti Abbas sanoitti sen puheessaan syyskuussa 2015 näin. Jokainen veripisara, joka on vuodatettu Jerusalemissa, on pyhää verta, jos se on vuodatettu Allahia varten. Jokainen marttyyri pääsee paratiisiin ja jokainen haavoittunut palkitaan, jos Allah suo. Palestiinalaishallinto jatkaa edelleen tätä terrorismin ylistystä. Vuonna 1978 Fatahin terroristit toteuttivat terrori-iskun, jossa kuoli 38 israelilaista, joista 13 oli lapsia. Sen lisäksi noin 70 israelilaista haavoittui. Abbasin Fatah-liike ylistää edelleen tätä iskua Facebook-sivuillaan. Tapahtuman 38. vuosipäivänä maaliskuussa 2016 Fatah järjesti julkisen juhlan erityisesti iskussa kuolleen naisterroristi Dalal Mukrabin kunniaksi. Häntä ylistettiin juhlan kutsussa Palestiinan morsiameksi. Tätä kuoleman palvontaa ei kuitenkaan opeta palestiinalaislapsille vain palestiinalaishallinto, vaan länsimaisten veronmaksajien rahoilla myös YK-alaisen UNRWAn koulut, joita on sekä länsirannalla että Gazassa. قل لي عن العمليات الاستشهادية بيحكوا لكم؟ بيحكوا شو بيقولوا لكم؟ بيقولوا انه الواحد بضحي بدمه وبفدي دمه عشان بلده ترتاح ويموت بسببها، يعني انه يموت شهيد ويرتاح في الدنيا، مش يشوف اهله يتعذبوا. انت حابب تكون شهيد؟ ان شاء الله الحمد لله. حابب اكون. شو رأيك بموضوع الشهداء؟ منيح الواحد يكون شهيد؟ ولا انه هذول من منزلة الانبياء ولازم واحد يكون شهيد احسن من قل لي شو رأيك بالشهداء؟ منيح الواحد يكون شهيد؟ إن شاء الله كل الواحد يبقى مكان شهيد، ويعني لازم الواحد يكون شهيد. انت حابب تكون شهيد؟ إن شاء الله. شو بدك تعمل عشان تستشهد؟ أقاوم بسبيل الله تعالى. Tämä UNRWAn Gaza-Cityssä sijaitseva koulu järjesti lokakuussa 2015 seremonian, jossa juhlittiin avoimesti juutalaisten puukotuksia. UNRWA on aina kiistänyt kaiken vihakasvatuksen kouluissaan, mutta seremoniasta oli kuva koulun virallisella Facebook-sivulla. Siinä lapset myös julistavat haluaan kuolla. Me olemme kuin liitävät haukat, ja me kuolemme kuin päättäväiset leijonat, ja me kaikki teemme sen kotimaamme Palestiinan vuoksi. Me otamme vaarin kutsustasi, oi Al-Aqsa. Meidän veremme ja sielumme ovat uhreja sinulle, oi Al-Aqsa.
Miten voisi valo ilmestyä, jos veremme ei olisi sen polttoaine? Ja kuinka saisimme takaisin Al-Aqsan, jos emme olisi sen sotilaita? Kun Eurooppa miettii, miten se voisi estää islamistien itsemurhaiskut Euroopassa, se yhtä aikaa rahoittaa tulevien itsemurhaiskujen tekijöiden kasvatusta UNRWAn kouluissa. Esimerkiksi Suomelta UNRWA saa vuonna 2016 tukea 4,5 miljoonaa euroa, josta suurin osa käytetään koulujen opettajien palkkoihin. Suomen ulkoministeriön nettisivut kertovat. Palestiinalaispakolaisten osalta lohdullista on se, että UNRWA on kyennyt vuosikymmenten aikana tarjoamaan peruskoulutuksen miltei kaikille mandaattinsa alla oleville lapsille, niin tytöille kuin pojille. Heidän osaamispääomalleen on käyttöä heti, kun Israelin ja Palestiinan väliseen kriisiin löytyy poliittinen ratkaisu. Kuolemaa varten valmennetut lapset eivät kuitenkaan ole elämän, vaan kuoleman välikappaleita tässä maailmassa. Hamasin hallitsema Gaasa on yksi esimerkki kuolemaa ihailevien terroristien rakentamasta yhteiskunnasta. Terrorists with terrorist experience, with extensive terrorist experience, specialists in murder come to power. What are they doing? They're building the terrorist state. Who are the first victims? Not the Jews. Their own people who are terrorized, who are brainwashed, who are turned into the slaves of the system, and the whole place is being turned into the culture of death. Because if you look at how the children are raised, what the value system, how it's built, what the priorities are, to become a martyr is a priority. To sacrifice yourself, to die for the sake of the ideology is the greatest thing that can happen. What is rewarded? They themselves say, and I quote them in the book, the latest book I wrote, Arabs who live there say, we live in the culture of death. It's extolled, it's promoted, it's exploited, and to death the children are being sacrificed. Children and now people in general. Anna Geifmanin mukaan terrorismin logiikka toistaa itseään vuosisadasta ja aatteesta riippumatta. People assume that they want to destroy because they want to build. Okay, but no, what they really want is to destroy. They want to destroy life as it is. What happens when terrorists come to power? Okay, and we have 3 examples already. We've lived long enough to see 3 times when terrorists come to power. First time terrorists come to power were in Russia, of course, when the Bolsheviks came to power in 1917. Okay, second time, the Hamas. What's the third time? We have the ISIS, the Islamic State, and of course, what's really, really important to say about this, and they're doing the exact same thing. If you look at even the visual images of ISIS activists, riding in the cars, shooting in the air, all those things, your first, if you know anything about history, your first association is the Bolsheviks 1918. Exactly the same thing, except they were doing that now they're in the cars, and before they were in those carts driven by horses, but with the machine gun in the back, and they were shooting in the identical, waving flags, same mentality, same. Tohtori Anna Geifman on kirjoittanut uusimman kirjansa Death Orders, eli kuoleman komennot, terrorismin logiikasta. Hänen mukaansa myös terrorismille rakennetun valtion tapa toimia on aina sama. What are the similarities? The first victims are their own people, who are turned into petrified, beings, semi-humans really,
who are exploited and abused and used for the purpose of the state. But most importantly, and that has never been openly, clearly stated, every time terrorists come to power, they build totalitarian states. What's a totalitarian state? It's true about Russia, it's true about the Communist China, it's true about the Nazi Germany, it's true about ISIS. The population is divided into two categories. One is to be wiped out completely because they're the bourgeoisie, because they're from the wrong class, because they're kulaks, because they're enemies of the people, because they're the intelligentsia, like in Cambodia, just the entire intelligentsia had to be wiped out, because they're Jews, like in Nazi Germany, whatever. Because whoever is considered to be heretic in the eyes of ISIS, that part of the population has to be completely wiped out. You have no choice. Okay. Now, what about the second part? Those who are allowed to live, they are, in a sense, also wiped out as human beings because the sole purpose of the existence is to help the state wipe out the first part of the population. Terrorismiin perustuva valtio syntyy kuoleman avulla ja sitä hallitaan kuolemalla. Ihmisen elämällä ei siinä ajattelussa ole arvoa eikä merkitystä. Life, the way God made it, they don't like. They don't like life, they don't like other people who are part of life, they don't like themselves who are part of the life. They want it out, but that's why, suicide, terrorism, because they don't want to be. They don't want life in general, they don't want their life, they don't want life as a whole, they don't like being, they don't like living. They're not part of that vibrating, pulsating, meaningful, responsible process that we call life. Terrorismi ja totalitaariset valtiot vastustavat lopulta itse elämän antajaa. They're basically playing God. In that sense, they're totally pagan. Why? Because, at the basis of all paganism is a human being. If we take it to the very bottom of it, it's the human. At the end of the day, it's a human being who worships himself. It's his needs, his purposes, his desires. He is to be the master of the universe and of the world, and he's at the center. He supposedly makes decisions and things like that. What they're doing is just another variation, politicized variation of that old. It's just been always like that, since time immemorial. It's always, the paganism versus God-centered, God-oriented outlook of life. As bizarre as it sounds, it is the postmodern, politicized form of paganism, of it's in Hebrew. It's hard to talk about this in English, but it's avodah zarah. In Hebrew it's avodah zarah. Work of others, work of another, or work of something strange, as opposed to avodat Hashem, which is work of not work, but the worship of God. In Hebrew, it works really well because it's either God or whatever, no matter what form it is, if with the Soviet state or Nazi state or group or people or whatever. Israelin Jumala haluaa tuoda elämän maan päälle. Kristikunta alkoi kuitenkin varsin pian kaivata maan päältä pääsyä taivaaseen. Tämä taivaskaipuu on peräisin kreikkalaisesta filosofiasta, joka näki aineellisen maailman pahana ja henkisen ideoiden maailman hyvänä ja tavoiteltavana. Myös islamin profeetta Muhammed omaksui sitten ajatuksen paratiisista, joka on tätä maailmaa parempi paikka. Esimerkiksi hänen seuraajansa Ajatollah Khomeini opetti, että elämä täällä on arvotonta ja kuolema on aidon olemassaolon alku. Tämä luonnollinen maailma on alempi, luomakunnan kuona.
Sen takana on jumalallinen maailma, joka on ikuinen. Ihmiset voivat varmistaa pääsyn paratiisiin kuolemalla marttyyreina, ja niin islamissa kuolema muuttui hyväksi. Niiden ihmisten kautta, jotka pitävät kuolemaa hyvänä, saatana pääsee sitten tuottamaan kuolemaa tässä maailmassa. Tässä takana näkyvän bussipysäkin luona pari viikkoa sitten 2 palestiinalaisnuorukaista uhrasi elämänsä Allahille. He puukottivat bussista noussutta israelilaista sotilastyttöä ja kuolivat itse pysäkkiä vartioineiden israelilaissotilaiden luoteihin. Raamatun mukaan kuolema on vihollinen, jonka Jeesus kukistaa palattuaan. Jeesus sanoo, varas ei tule muuta kuin varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut tuomaan elämän ja yltäkylläisyyden. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Isä siitä, että mikään ei estä sinun suunnitelmiesi toteutumista tässä maailmassa. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Jeesuksen nimessä, aamen. Kuningaskunnan tuuliohjelmien tuotantoa voit myös tukea taloudellisesti. Se käy helposti soittamalla ruudussa näkyvään puhelinnumeroon 0600 100 77. Puhelun hinta on noin 10 €. Voit antaa lahjoituksesi myös suoraan pankkitilille, jonka numero näkyy ruudussa.